Terve. Juomatestissä täällä on valion kefilus, hedelmätyrni, porkkana, monivitamiinimehu. No, voi porkkana tuolla ei ainakaan kovin herkulliselta kuulosta, mutta vatkathanpas vähän ensin. Noin ja... Tuoksu ei ole mitenkään houkutteleva. No, kokeilhan maistaa. No ei ole kyllä makukaan hirmu houkutteleva. Joo, ei tämä ei. Tämä ei ollut kyllä minun makuun. Tuolle annethan arvosanaksi. No, annethan 1/5. Noin mukavat päivät. Se on morjes.